Moikka! Tänään mä haluaisin puhua teidän kanssa Israelista, rajoista ja muureista. Kun me oltiin meidän kierroksella, jota veti yksi ruohonjuurijärjestö, joka toimii Jerusalemissa, ne kysyi meiltä, että tiedätte mikä on helpoin tapa estää tienkäyttö? No, laittamalla muurin keskelle sitä tietä, niin kuin te tässä just näette. Eli aikaisemmin, missä toi muuri on ollut, niin ihmiset on päässeet kulkee suoraa matkaa tietä, mutta nyt he joutuukin tekemään pitkän kiertoreitin päästäkseen siihen samaan paikkaan. Tälle muurille ei ole olemassa mitään käytännön syytä. Se eristää palestiinalaisen osan Jerusalemia toisesta palestiinalaisesta osasta Jerusalemia. Eli sen ainoa syy on vaikeuttaa paikallisten elämää. Totta kai Israel yrittää perustella näiden muurien olemassaoloa sillä, että ne tekisi asioista turvallisempia. Mutta fakta on kuitenkin se, että ihan palestiinalainenkin pystyy yrittäessään päästä näiden muurien ohi. Ainoa ero on se, että se on vaikeampaa, hankalampaa ja turhauttavampaa. Maalin takaa näkyy yksi teksti muurissa, jossa lukee Concrete Proof of Apartheid. Tämä kartta näyttää koko Jerusalemin alueen, ja tämä vihreän viivan näyttämä alue on Israelin alue Jerusalemista, ja keskellä punaisella on vanha kaupunki. Musta viiva kuitenkin näyttää teille, missä Israelin rakennuttama muuri kulkee. Niin kuin huomaatte, se menee paljon kauempana kuin missä sen rajat menee. Herää kysymys siitä, mitä varten nämä muurit ihan oikeasti on. Onko ne olemassa israelilaisten turvallisuutta varten vai lähinnä sitä varten, että palestiinalaisten elämä päivittäisellä tasolla olisi vaikeampaa, hankalampaa ja turhauttavampaa?